used to sleep on the floor, like roadside. Even 1 day or 2 days, I haven't get to eat also. But I used to sleep with hungry, empty stomach. I haven't get chance to study because of my father and mother. They left me. I'm telling you, Kathmandu is something else than Kokkola, where I come from. I'm not even sure if they would call this rush hour, maybe not. Maybe this is no, okay. This is just traffic in Kathmandu at whatever. These two people here in the back, they don't come from Kathmandu. Where do you come from, Saji, originally? Yes, I'm from southern part of India called Kerala. How about you, Hannah? Where do you come from? I come from Philippines. We got married 2000 and this is our 10th year now in the ministry. Yeah. We love Nepal. It's a great place, even though there's a lot of dust. Tää on kyllä tällaista värin ja äänen vauhtia. Että Siinä tulee niinku meillä. siinä on ihan kova instrumentti, mutta ei tällä kertaa. Hei, tuolla on 2 kundia, jotka seuraa meitä. Ne on meidän bodyguardit. Joo, tuolla on meidän bodyguardit Huomasit? seuraa. Ne koko ajan katsoo, ettei mitään pahaa. Tää merkitsee nyt jotain. Meillä on oikein bodyguardit. Suurempaa jo. Mistä Vaude. toi ääni tulee? Täällä on näitä piraattilevyjä vaan. Kuuliko sä mitä tykit? Joo. Joo. Todennäköisesti Niina on eksyksissä, mun pitää lähteä etsimään. Niina, hei! No niin, nyt. Onko Löytyy joo. Mä vaan vähän katsoin jotain juttuja. Aivan. Pystytkö sä hikentymään vai? No mä ajattelin, että sä menit taas johonkin mesabunkiliikkeeseen. Vesa, hei siis, kuka on se, joka pitää aina ulos näistä musakaupoista? En mä niinku. Mä oon niinku, mua sut aina repiä. Salainen diili vaimon kanssa, joo. Joo. Ei saa antaa ostaa instrumentteja. Ei. Mä tiedän, että sä oot ollut täällä kauan, täällä Nepalissa. Sen mä tiedän. Mä en tiedä kuinka kauan. Mä oon ollut melkein 30 vuotta. Melkein 30 vuotta, se on aika kauan. Me mennään semmoiseen katse eteenpäin Forward Looking -järjestö, mikä on meidän Suomen lähetysseuran yksi kumppaneista. Joo. Se on vammaisten, tai sanaa nykyisin ei saa vammasta käyttääkään, vaan että se on tämmöisten erilaisten lahjoja ja taitoja omaavien ihmisten järjestö. Joo, just se. Että täällähän on uskomuksia ja perinteellisesti ajatellaan, että vammaisuus on syy jostain edellisessä elämässä ollesta, jostain pahasta teosta tai elämästä. Ja sitten aika usein syytellään kulttuurissa niin just erityisesti äitiä, että hänen syynsä on, että lapsi syntyy vammaiseksi. Ja sitten tämä valtio ei ole kyllä kauhean paljon niin kuin ottanut huomioon vammaisten asioita. Että täällä on äärettömän vähän apua ja ihmisoikeudet vammaisilla on todella pohjassa. Että todellisuuden vammaisia voidaan edelleenkin piilotella kodeissa ja varsinkin maaseudulla niin eivät pääse kouluun. Että on niin kuin liian vaikea, ei kukaan voi kuljettaa kouluun ja sitten kouluissa ei ole myöskään mitään erityisopettajaa.
semmoinen. Ja sitä nähdään, että äiti on esimerkiksi kantanut 3 vammasta lastaan niin kouluun sillä tavalla, että lähtee yhden kanssa aamulla, kantaa tunnin ja tulee takaisin ja hakee toisen ja hakee 3. Ja siis yhdellä äidillä oli 3? 3 pyörätuolissa olevaa lasta. Ja heidän stipendiaatteja on nyt tällä hetkellä 2 täällä. Et me jatketaan heidän yliopisto-opiskelunsa ja äiti on kantanut heitä 10 luokkaan asti. Oi pieni. Ja semmoinen, että piiloteltuna, että kyllä me on löydetty ihan siis nyt viime vuonnakin ihmisiä, mitä on piiloteltu. Ja ihan pienet lapset etetään kotiin ja he on sitten työssä kodissansa ja eivät saa niinku mahdollisuuksia opiskeluun. Joo. Tässä on tämä varsinainen ensimmäinen toimisto. Forward looking to live with dignity. Päätarkoitus on täällä niin saada ihmisille ammatti, mistä he pitävät ja sen jälkeen saada myös työpaikka. Joo, aivan. Kun tiedetään ihmisten sukunimestä, minkä heimonen on ja minkä kastine on, niin kyllä täällä vanhat perinteet on. Ai sukunimestä se tietää. Sukunimestä näkee. Ja Pishokarma, jokainen ymmärtää, että se on seppäheimo ja Damai, se on ompelijaheimo, Sarki, nahkatyöläinen, Basman, tiedetään, että se on entistä rosvoheimo, Musar, rotanpyydystäjäheimo. Sieltä ei pääse siitä irtaantumaan. Ei sieltä pääse pois. Mäkin olen uskonut, että educationilla, opiskelulla pääsisi, mutta aika heikosti. Että sehän vaikuttaa kaikkien ihmisten elämään. Ettei se ole pelkästään tämä uskonto, vaan että sä olet syntynyt siihen kastilaitokseen ja siinä sä elät ja mitään muutosmahdollisuutta ei ole. Paljon on kääntynyt noista heimoista ja alakastisista just kristityiksi sen takia, että he on koko elämänsä ollut sorrettuja. Se oma länsimainen pullamössömeininki tulee esiin, kun näkee nämä olot, missä ihmiset elää. Ja kaikkeen pitäisi päästä itse asiassa kiertämään maailmaa, näkemään siskoja, veliä, näkee näitä olosuhteita. Ja mä luulen, että se lisäisi sellaista kiitollisuutta kaikesta, koko elämästä, mitä on saanut. Ja mä en ole oikeastaan nähnyt vielä mitään. Tämähän on vasta tästä pintaraapasua ja tuossa kun istuttiin autolla, kun mä näin niitä määrättyjä pieniä hökkelihommia, mä tiedän kuinka kylmä täällä on öisin. Ja kaikki muu, täällä on sokeita kuuroja. Täällä pitäisi vaikuttaa kaikkeen mun mielestä. Että Joo. Tässä on kyllä sellainen työmaa, että ensinnäkin näiden jokaisen ihmisen elinoloja pitäisi saada paranemaan. Ja sitten tämä kaupunki pitäisi saada pölyttömäksi, koska nämä kärsii ja lapset kärsii varmasti aivan älyttömästi tästä pölystä. Joo, ja kun se on sitä tulee niin paljon sitä kaikkea, mitä pitäisi muuttaa. Tai silleen, että tuo ja tuo. Sitten mä tajun myöskin, että se täytyy aina kuitenkin olla, tai siis lait pitää olla oikein ja hyvät ja kaikki tällaiset systeemit ja ne freimit, mutta sitten jos ei ihminen muutu sisältäpäin, niin sitten niin kuin täälläkin, täällä on kuulemma korruptio aivan kauhean. Että mitä sä sitten koitatkin, niin sitten se kuitenkin se menee monesti johonkin
Paitsi sitten tietysti tehdään niinku paljon niinku kehitysaputyötä ja silleen, että se niinku Rahat menee väärään paikkaan. Niin, mutta jos ihminen semmoisen sydän muuttuu, niin... Siinä on niin hirveä työ, koska täällä on just niin kuin eilen saatiin kuulla, että jos oot syntynyt tohon, niin siinä oot ja that's it. Ja sitten se kuulosti aika karseelta, että esimerkiksi jos nainen synnyttää sokeen tai joku vammaisen lapsen, niin sitä naistakin ruvetaan sit syyttämään, että se on ollut niin kuin edellisessä elämässä sit jotain tosi huonoa, että kun näin tapahtuu. Ja kyllä se niinku ihan loogista on, että jos ne ajattelee noin, niin silloin niinku, ei ne niinku varmaan yritä muuttaa paljon. Että ei, ja varmaan tokihan sitten nämä, jotka on siellä korkeimmalla siellä hierarkiassa, niin miksi ne haluaisi yhtäkkiä, että muut pääsis sinne, että saavutettuja etuja ei luovuteta. Se on niin ihmistä. Ihminen niinku, niin tyhmältä kuin se jotenkin kuulostaa, niin ihminen niinku ei niinku luonnostaan suostu vapauteen. Sellaiseen niinku vastuulliseen vapauteen, sellaiseen niinku, että vaikka niinku, nytkin me katsotaan tuota kastijärjestelmää sitä koko ajan, että se on kauheeta noin, niinku, niistä tuntuu pahalta välillä noin. Mutta silti niinku ihminen on jotenkin semmoinen. In 1990, God gave me a vision for Himalayas, particularly for Nepal, Tibet, and Bangladesh, and Bhutan, these areas. And we were praying, Lord, open way for us to go here, And 2000, we came here, and we started a small by Bible groups and here and there. And 2003, and there is a couple of things God told us to do. One was taking care of the children, the orphans, and the widows. And 2003. Something happened. Sami from Finland, he came to Nepal, and I shared all this vision to Sami, and from there, we started the orphanage ministry, and we had 7 children that time, and from now we have 21 children, from ages 8 years to 18 years old. Children we have, and that's one of the things we are doing now here, and also we are involving in the church planting. Church planting, and we've got 15 churches around Nepal, mostly in remote places. So you are sort of bishoping these and overseeing all the ministry, the one-way missions, ministry here, and also we are running a disabled training center, particularly for the disabled people, those who are in the wheelchair, and they are making jewelries and it's a kind of stuff. It happened almost 2 years back. There's a festival called a Holi Festival. So they place with a lot of different colors, and and I was coming from my home to the orphanage, and I was started my car, and when I was on the road, this 4 guys, they were coming, and they stopped my car. They were drunk, and they put all the colors in their hand, and they started to hit the car here and there, and they told me you have to put the tikka, the colors in my head, the red color in the forehead. So I said no, I sorry, I don't want. They started to hit my body, and I get down from the car. So immediately I get down. One guy just got a big stone and hit the back side of my head. So it was all over my body, the blood was here and there, and the military and the police came and brought me to the emergency in the hospital. So, and they asked, Sajid, do you want to put any case against these people? I said, we don't want, we are Christian, we don't want to put any case. You're not charging? Yeah, charging anything.
and as long as they can repair my car, that's already damaged, so that's fine. So on the next day, the Saturday, the two guys hit me, and their parents also came to my house, and they apologized. They said we are really sorry for that one, and we had a good time, And we shared the gospel, and why Jesus died on the cross. It was the Fridays happened. Yeah, exactly. So, and what's the meaning of the Good Friday? We explained very well, and that was one of the incident happened. Yeah. I set off at 9 a.m., my car duly packed. Mä laulan sellaiselle, joka jollain tavalla niinku on tullut niinku jonkunlaisen omien mahdollisuuksiensa kiensä päähän. On sillä sitten hirveästi fyffeä tai ei, tai niinku mitä tahansa, että se on rikas köyhä vankilassa vapaa. Niin semmoinen, joka on niinku jollain tavalla tullut siihen, niinku, että mä en niinku pärjää tässä, mä en niinku yksin tässä hommasta niinku pärjää. Tässä pitää olla jotakin muuta, tässä pitää olla jotakin isompaa. Voiko olla, että tämä on vaan kaikki. Niin semmoisille ihmisille, ja niitä ihmisiä on niinku monenlaisissa ihmisryhmissä, niin mä koen, että niille mä niinku laulan. Ennen keikkaa sitä aina jotenkin fokusoituu, ja mä oon aina vuosien mittaan miettinyt, että se on niinku sellaista keikkahurrokseen vaipumista, että se on jonkunlainen sellainen automaattinen keskittyminen, mutta me voidaan vaan nyt niinku tulla siihen niinku samalle aaltopitulle ja päästä niinku semmoisen yhteyteen heidän kanssaan, että niinku, et se ei ole vain niinku, että joku esiintyy siinä ja toiset kuuntelee, vaan että me niinku yhdessä ollaan siinä ja me kommunikoidaan keskenään. Be a star in the sky. Tear in the eye. Be a tree, be a flower, be a refreshing shower, and a smile on the face, a light in the dark place. Be the best of whoever you are, a treasure in God's heart. Be a clear water drop of the fountain. No matter how hard it is to see, be whoever you were meant to be. Okay, a star in the sky, tear in the eye. Be a tree, be a flower, be a refreshing shower, and a smile on the face, light in the dark place. Be the best of whoever you are, a treasure in God's heart. You can be a hill if you can't be a mountain. Be the greatest of fountains. No matter how hard it is to see, be whoever you were meant to be.
tuossa tuo Kirsti kertoi, että joku oli sanonut, että hän niin toinen kerta elämässä hänellä, kun on niin järjestää niin heidän juhlaa. Että aina se on jotain, just oli joku sokea henkilö. Tämä on heidän juhla. Ja se katsot niin tässä näin, se oli laitettu niin viimeisen päälle niin kauniiksi kaikille. Mä olin kyllä, että wow, mikä takia. Oli vähän meininki. Mä niin täysin, että yli puolet ihmistä ei ne näe meitä. Niin justiin joo. Mut siinäpä se onkin, että musiikki puhuttelee varmaan vielä enemmän, koska sulla on yksi aisti vähemmän viemässä sitä huomioon toisesta. Joo, se toimii varmaan ihan eri tavalla. Deepest emotion, no matter how hard it is to see, be whoever you are meant to be. A star in the sky, a tear in the eye. Be a tree, be a flower, be a refreshing shower, and a smile on the face. Be the best of whoever you are, a treasure in God's heart. How's that? Mä oon tullut siihen tulokseen, että jos ei ihminen muutu, niin vaikka pitää olla kaikki hyvät lait ja hyvät systeemit, mutta jos ei ihminen muutu sisältä niin oikeasti muutu, eikä vain sille vähän, että putsataan niin ulkopäin, niin asiat ei muutu. Mutta sitten kun ihminen muuttuu, niin sit se voi muuttaa aivan potenssiin vaikka mitä sitten, kun se oikeasti lähtee muuttumaan. Sitten on kuin renkaita veden päällä. Se motivoi, että mä saan olla sellainen pieni osa sellaista oikeaa muutosta. Monta asiaa mä en enää ymmärrä niin hyvin ehkä, mutta sen mä tiedän, että se on joko niin, että jos on Jeesus Kristus, joka muuttaa ihmisen sydämen, tai sitten meillä on mitään toivoa. Se on näin on. Mulla on ihan sama fiilinki siinä mielessä, että eiköhän tämä maailma ole sellaisella pelkällä viihteellä jo kyllästetty ihan täyteen. Että ei mitään sitä, siis kyllähän pitää olla sellaista relameininkiä ja näin poispäin, mutta tuntuuko se sitten karseelta, jos sanoo, että tällä hetkellä musta tuntuu siltä, että kyllä mä mieluummin soitan vankilassa kuin jossain pelkän viihteen takia, koska mä oon nähnyt kumminkin mitä asioita tapahtuu. Se juttu on kuitenkin, että siis esimerkiksi jos ajatellaan niin varallisuutta ja kaikkea tällaista, niin maailmassa on ihan tarpeeksi ruokaa, maailmassa on ihan tarpeeksi rahaa, kaikki on ihan tarpeeksi, mutta kun me ei haluta jakaa. Ja kaikki, se on vaan siitä kiinni, että minkälainen ihminen on, että halutaanko me. Niin, se siinä on, että monesti ajatellaan, että kunhan vaan bla bla bla, mutta se on minä, joka pitää, eikä vain jotkut tyypit, vaan meidän pitää itsestämme aina aloittaa, se on kristitty tai ei kristitty, niin se on. Se lähtee, mutta resursseja on ihan tarpeeksi. Se on se, että tuolla kun Raamatun mukaan me joudutaan omista teoistamme siinä mielessä kyllä vastaamaan, että mitä on tehty ja mitä on tekemättä jättänyt, niin miten mä pystyn sitten selittämään sen, jos mä itse istun näiden vermeitteni kanssa kotona ja nautiskelen enkä välitä mistään mitään. Että ei se aivan niin voi mennä, se ei voi mennä. Kyllä meikämiehen ainakin pitää terästää Jeesuksen läheisyyteen hakeutumista. Ja mun mielestä näiden uskovien esikuva täällä jotenkin, kun me marmatetaan sitä kun on kylmä yö, niillä on koko ajan ja sitten niillä on vaikka mitään potenssi 5. Joo, siis sehän on sellainen potenssi 10 000 tärkeysasteikolla. Tämähän on planeetta Kathmandu, että kyllä tässä on monessa asiassa saa mennä itteensä, kun katsoo kuinka ihmiset elää ja niillä on silti ilo elämässä. Joo. Tää on ollut hyvin opettavainen reissu. In 12 years, I came here. When she was telling about heaven and hell, immediately my mind changed. I cannot stop my praying
Even though they stop, I don't want to stop my prayer. From there, I was asking to God, what's my sin? Even though my father and mother left, but someone is there who cared me. Just so you know, I have never done this. Freedom within prison walls. I said, yeah, oh yeah. Freedom within prison walls. It was freedom within prison walls. We're playing at this venue somewhere in Asia, Kathmandu. As I was looking over the crowd for a friendly pair of eyes, I saw this same glare, the same glow, and I could tell it was the same thing it was. Freedom within prison walls. Kaikki tuollaiset tärkeät periaatteet, mitä mulla oli ennen uskoontuloa, niin ne on kyllä Jumala murtanut alas. Että mulla oli määrättyjä superperiaatteita, että tätä ei anneta anteeksi eikä tätä. Ja sitten kun mä tulin uskoon, oli just ne asiat, mistä mun piti aloittaa heti. Että mun piti antaa ne anteeksi, mitkä oli mulle sellaisia anteeksi antamattomia juttuja. Toki mä sitten vasta vähän myöhemmin tajusin, että mähän on se yksi suuri roisto tässä kuvassa. Että kiitos Jumalalle, että on niin armollinen ja nyt ollaan täällä Kathmandun karuja kuppeja peilailemassa. Eli täältä Kathmandusta Niina Åström näihin kuviin, näihin tunnelmiin päätämme.